Tervetuloa merelle Tuuleporttiin. Kiitoksia. Tosi kiva, että ehdit mukaan tähän kuvaukseen. Wikipediassa sanotaan sinusta, että sä synnyit vuonna 1966 ja sinusta tuli Miss Suomi vuonna 1986. Mutta kuka oikeasti on Tuuleporttiin? Joo, mä oon lähtöisin tuolta Pohjanmaalta. Synnyin Vaasassa silloin vuonna 1966, mutta olin vuoden ikäinen, kun perheeni muutti Lapualle. Eli siellä on varttunut, viettänyt lapsuuteni ja nuoruuteni. Pohjanmaalla. Pohjanmaalla, kyllä. Joo. Siellä kirjoitin ylioppilaaksi ja tosiaan lähdin sitten Helsinkiin, kun valittiin Miss Suomeksi vuonna 1986. Aivan. Millaista oli olla Miss Suomi? Tykkäsitkö sä siitä hommasta? No, mähän lähdin siihen vähän vastentahtoisesti sen takia, että se ei kuulunut mun suunnitelmiin ollenkaan, eikä se ollut mikään unelma, johon olisin tähdännyt, vaan se oli semmoinen sattuman summa, jos näin voi sanoa. Aivan. Ja sitten tosiaan päädyin lähtemään kisaan mukaan, mutta jotenkin sellaisella pohjalaisella mentaliteetillä, että tästä selvitään ja tämä hoidetaan kunnialla, tämä työ mikä, ja tehtävä, mikä on saatu, niin hoidetaan kunnialla loppuun. Ja näin tein, että otin sen ihan työnä ja tehtävänä. Mitenkä ihminen voi ryhtyä Miss Suomeksi? Onko siinä joku suosittelija vai voiko kuka tahansa ilmoittautua kisaan? Kyllä, kuka tahansa voi ilmoittautua niihin pieniin osakilpailuihin, joita on ympäri Suomea eri paikkakunnilla. Siinä on kuitenkin joku ikäraja. Siinä on ikäraja totta kai, joo kyllä. 80-vuotiaana ei enää hyväksytä. Ei enää, joo. Mielellään 18 vuotta täyttänyt ja ei joo. Naimisissa ja lapseton. Aivan. No, sä olit myöskin filmitähti. Sä olit Uuno Turhapuro. Elokuvassa kaksoisagentti. Olitko sä se agentti? Joo, tämähän on hauska. Siis Spede Pasanenhan tykkäsi käyttää missejä omissa elokuvissaan. Ja meitähän on ollut monia muitakin. Et mulla oli tosi pieni rooli tässä kyseisessä elokuvassa. Mutta se oli oikeastaan ne missivuodet ja ne mallivuodet ja ne vuodet, kun olin julkisuudessa, niin sitä oikeastaan ajatteli, että kun tulee tällaisia erilaisia kutsuja, niin kuin nyt tämä kutsu pienen elokuvarooliin, niin etupäässä niihin vastasi myöntävästi. Aivan, se oli osa sitä työtä. Se oli osa sitä työtä, että jotenkin ajattelin, että se kuuluu tavallaan siihen. Siihen. Ja tämä nyt oli aika harmiton sitten tämä elokuvarooli, joka itselläni oli siinä. Aivan. Jossain vaiheessa sitten levisi uutinen maailmalle, että Miss Suomi on tullut uskoon. Miten Jeesus tuli sun elämääsi? Joo, eli silloin elettiin sitten vuotta 1989, että olin kolmisen vuotta tehnyt siinä tiiviisti niitä missin ja mallin töitä. Ja sitten silloin 1989 lokakuussa tuli meidän perheelle viesti mun pikkuveljen kuolemasta. Ja se oli sellainen raju, pysäyttävä tekijä sitten siinä kohtaa elämää. Ja samalla myöskin itselleni etsikkoaika. Eli koin hyvin vahvasti sen, että Jumala veti puoleensa. Ja oli sellainen sisäinen hengellinen palo. Luin paljon hengellistä kirjallisuutta. Ja sitten kun siitä mentiin joitakin kuukausia eteenpäin, niin sain jälleen päätökseen erään hengellisen kirjan, jonka lopussa oli sitten rukous, jonka saattoi rukoilla, jos haluaa antaa elämänsä Jeesukselle. Ja siinä vaiheessa olin jo täysin valmis sen rukouksen ihan sydämestäni rukoilemaan, ja niin teinkin. Aivan. Kirja oli Kalevi Lehtisen. Kyllä. Tänään Kalevi Lehtinen tänään. Nimeltään. Joo, kyllä. Ja olin silloin yksin kotona ja ihan tosiaan sydämestäni sen rukouksen rukoilin ja siitä oikeastaan siitä sitten alkoi. Lähti haparoiden se uudesti syntyneen kristityn elämä. Että olin aika
aika untuvikko siinä, koska ei ollut oikeastaan sellaista uskovaa kristittyä, jonka kanssa olisin edes tehnyt sitä matkaa siihen asti, vaan olin aika lailla yksikseni ja olinkin yksikseni käynyt sitä pohdintaa niiden hengellisten kirjojen äärellä siihen asti. Ja sitten siitä eteenkin päin oikeastaan vähän haparoiden rukoilin sitä, että löytyisi joku paikka, missä voisin kasvaa uskossa ja löytyisi niitä muita uskovia elämään. Ja kyllä mulla oli semmoinenkin rukous, että uskaltaisin sitä omasta uskoontulostani myöskin jollekin kertoa. Ja tosiaan sitten silloin asuttiin Espoossa Lippajärvellä silloisen poikaystäväni, nykyisen aviomiehen Ismon kanssa. Ja sieltä löytyikin hyvin läheltä sitten tämmöinen naisten raamattu- ja rukouspiiri, johon sitten pääsin mukaan. Ja sitten taas tämä usko tuli kertaheitolla julkiseksi siinä vaiheessa, kun siitä meni sitten, tämä oikein laskea, menikö siitä vuosi eteenpäin, kun sitten hakeuduin teologiseen tiedekuntaan opiskelemaan, niin tämä sinne päässeiden lista oli Kotimaa-lehdessä ja sieltä sitten toimittaja oli sen huomannut ja soitti mulle ja kysyi, että mitä on tapahtunut, kun nimi löytyy sieltä teologisen päässeiden listalta. Mikä sai aikaan sen, että sä päädyit teologiseen tiedekuntaan? No se oli kyllä oikeastaan ihan hetken semmoinen ajatus. Että se oli tämmöinen, jos nyt oli oma uskoontulonikin aika nopea, niin oli myöskin tämä teologiseen lähtemisen ajatus, että sitä en ollut koskaan aikaisemmin miettinyt, että musta voisi tulla teologi. Mm. Se oli varmaan jonkun hengellisen kirjan äärellä, kun olin, niin mietin, että teologinen voisi olla kiinnostava alue. Ja sitten oikeastaan rukoillen vein sitä asiaa eteenpäin ja kysellen, että voisiko se olla mun tieni. Ja siinä kevään mittaan sitten aloitin, se oli vuonna 1991, aloitin lukemaan pääsykoekirjoja pikkuhiljaa. Ja kyllä mun rukous ihan vilpittömästi oli se, että jos tämä ei ole Jumalan tahto, niin en halua päästä teologiseen opiskelemaan. Sä koit sen Jumalan johdatukseksi. Kyllä mä koin sen selkeästi Jumalan johdatukseksi. Ja siinä pääsykokeessa kun olin, niin mulle tuli kyllä vahvasti tunne, että taitaa ovet teologiseen tiedekuntaan avautua. Aivan. Että kyllä se oli selkeästi koin Jumalan johdatukseksi. Sä olet tänään sairaalateologi. Joo, kyllä. Mitä tekee sairaalateologi? Joo, olen tosiaan Hämeenlinnan Vanajan seurakunnan työntekijä. Ja oma työpisteeni on siellä sairaalassa. Meitä on siinä työssä kaksi henkilöä. Esimieheni, johtava sairaalapastori ja minä. Ja meillä on siinä useampia sairaaloita, Vanajaveden sairaala ja sitten Kanta-Hämeen keskussairaala. Ja sitten meillähän on Hämeenlinnassa myöskin saattohoitokoti Koivikko. Ja näissä kaikissa ollaan paitsi potilaita varten, niin myöskin sitten omaisia ja henkilökuntaa varten olemassa. Eli meidän kanssa on mahdollisuus keskustella sitten, kun elämässä on tämmöinen vaikea vaihe, kriisi meneillään. Aivan. Sä olet myöskin tehnyt musiikkia, laulanut ja tehnyt yhden kirjankin Roosa sairaalassa ja pari äänitettä. Joo, kyllä. Miten tämä musiikki palvelee? Vai palveleeko se, toimiiko se tässä sairaalan teologin tehtävässä myöskin? Kyllä se toimii siinäkin. Toki siinä hartauksissa on sitä laulua ja musiikkia, mutta kyllä potilaat usein myöskin sitten siellä sairasvuoteella on, kun ovat ja ollaan keskusteltu, niin paitsi että he toivoo sitä, että rukoillaan tai rukoilen heidän puolestaan tai he toivoo ehtoollista, niin he toivoo myöskin sitä, että veisaisin heille jonkun heille tärkeän hengellisen laulun tai virren. Että kyllä sitä laulun lahjaa saa käyttää myöskin siinä työssä, mutta nämä hengelliset äänitteet ehkä liittyy sitten enemmän siihen omaan jonkunlaisen lauluharrastukseen, joka on kulkenut pitkin elämän matkaa mukana, että on ollut lapsena jo seurakunnan kuorossa ja
Ja sitten myöhemmin ottanut laulutunteja, ja kun Riihimäelle muutettiin, niin pääsin mukaan Simojoen Pekan Etcetera-kuoroon, ja siinä on laulanut ja sen kuoron kanssa myöskin kerran levyttänyt. Mutta tosiaan nämä omat hengelliset äänitteet sai alkunsa tuossa pari vuotta sitten, kun ajattelin, että vuodet vierii kovin nopeasti ja vuosikymmenet vierähtää, ja ajattelin, että jos voisi enemmän sitä laululahjaa laittaa myöskin sitten käyttöön ja tällaiseksi hengelliseksi hyödyksi. Ja siinä on tosiaan molemmissa äänitteissä, sekä tuossa Risti vain jäljelle jää, että tuossa toisessa tänä marraskuussa 2016 ilmestyneessä julkaistussa äänitteessä on viisikielisestä laulukirjasta kaikki nämä laulut koottu. Ja niihin on sitten Olli Helenius tehnyt uudet sovitukset, ja hän on myöskin tuottaja näissä äänitteissä. Se on hienoa, että sä oot pannut itses likoon kaikella mahdollisella tavalla. Se on tärkeää, että rohkeasti mennään eteenpäin. Mä pidän sua myöskin evankelistana. Sulla on kaipaus kertoa Kristuksesta toisille ja sellainen evankelistan sydän. Joo. Miten näet sairaalateologin tehtävän näin niin kuin evankelistan näkökulmasta? Saatko sä konkreettisesti auttaa siinä tehtävässä ihmisiä tälle uskon tielle? Kyllä saan. Et kyllä sillä tavalla, kun ihminen joutuu elämässään siihen tilanteeseen, että todetaan vakava sairaus, niin kyllä siinä monenlaiset mietteet silloin herää, ja myöskin ihan nämä hengelliset kysymykset ja iankaikkisuuskysymykset. Ja kyllä monta kertaa on saanut olla siinä tilanteessa, kun selkeästi huomaan, että nyt Jumala on alkanut tätä ihmistä vahvasti vetää puoleensa. Ja todella, niin kuin sanoit, niin mulla on evankelistan sydän, eli rohkeasti myöskin haluan olla kertomassa siitä taivastiestä, kertomassa Jeesuksesta ja siitä, että Jeesus on meidän puolesta kerran Golgatan ristillä kuollut, ja hän on ylösnoussut ja avannut meille tien Jumalan yhteyteen ja taivaan kotiin. Että kyllä haluan sitä kirkkaasti ja selkeästi pitää siinä omassa työssäni myöskin esillä. Silloin kun täytyy tämmöinen pieni hauska yksityiskohta kertoa, kun aloitin työni ja aina aamuisin parkkeerasin autoa, niin sitten sinne sairaalan takapihalle, niin siellä oli liikennemerkki, jossa luki pelastustie. Ja jotenkin otin sen huumorilla ja ajattelin, että Jumala joka aamu muistutti siitä, että on tärkeää pitää myöskin aina sitä pelastustietä esillä. Aivan. Oletko ollut sellaisissa tilanteissa, että kuolevan potilaan rinnalla viimeisinä minuutteina olet saanut auttaa omistamaan rauhan ja syntien anteeksi? Kyllä, niitäkin tilanteita. Mä oon kuitenkin jo 13 vuotta ollut tuossa työssä, niin kyllä monenlaisia tilanteita ja myöskin tällaisia tilanteita, jossa ihan siinä viime hetkellä lähellä kuolemaa on saanut sitten rukoilla syntejä anteeksi ja kiittää Jeesusta siitä, että hän on meidän puolesta kuollut ja avannut tosiaan tien taivaan kotiin. Se on ihmeellistä näin. Itsekin on ollut vuosikymmeniä Jumalan valtakunnan työssä, niin kuoleman ja sairauden kohdatessa kyllä ihminen riisutaan. Kyllä. Ja monenlaiset tukipilarit murtuu. Kyllä. Moni ateisti muuttuu kuolivuoteellaan. Ja ateismista ei jää mitään jäljelle. Niin se on. Ja se on valtava armo, että siinä tilanteessa saa kuulla evankeliumin. Ja kyllähän se on niin, että kateuteen asti Jumala halajaa sitä henkeä, jonka hän on pannut meihin asumaan. Ja kyllähän ihan loppuun asti meitä tahtoo kutsua ja vetää puoleensa. Ja, kyllä. Ja siksi koen, että on tärkeää siinä sitten sillä omalla paikalla ja omassa tehtävässä olla sitten viitottamassa sitä tietä, kun sellainen tilanne tulee eteen. Sairastuneella ihmisellä usein tulee sydämelle se kysymys, että miksi? Ja jos Jumala on olemassa, niin miksi hän sallii tämän kaiken? Kärsimykselle ei sinänsä ole niin kuin hirveän loogista
selitystä aina, että miksi kaikki tapahtuu. Törmätkö sä paljon tällaiseen syvään pohdintaan ja kipuiluun ja katkeruuteenkin, joka saattaa yllättää? Kyllä törmään ja törmään edelleen myöskin siihen, että ihminen kyselee sitä, että mistä Jumala minua näin rankaisee. Aivan, se on hyvin yleinen ajatus. Se on hyvin yleinen ajatus ja siihen oikeastaan aina sanon tämän Raamatun kohdan, missä sanotaan, että rangaistus oli hänen päällään, että meillä rauha olisi. Että Jumala on kerran kantanut sen meidän synnin ja syyllisyyden ja että meidän ei tarvitse sitä kantaa. Aivan, siinä tilanteessa evankeliumia tarvitaan, kyllä. Jos ei aikaisemmin, niin silloin kipeästi. Moni ihminen on myös kuollut kiroten Jumalaan. Kaikki ei koskaan nöyry Jumalan edessä, vaan nämä kärsimykset ja kuolemakin vaan nostaa yhä suurempaa katkeruutta ja kapinaa. Ja se on aika järkyttävää katsottavaa. Oletko törmännyt tämmöiseen? No nyt ei yhtäkkiä tule sellaista tilannetta mieleen. Voihan olla, että ne ihmiset eivät sitten pyydäkään saada keskustella sairaalateologin kanssa. Viimeisenä päästään niin, sairaalateologin lähelle. Joo, että ei oikeastaan, ei varsinaisesti tämän tyyppistä tilannetta en muista ainakaan, että olisi ollut. Joo. Me ihmiset valmistaudutaan hyvin yleensä kaikille matkoille. Kuolema on eräänlainen matka tältä ajasta ikuisuuteen ja matkoista kaikkein tärkein. Mitenkä sä neuvoisit ihmistä valmistautumaan tällaiselle matkalle? Kyllä mä usein rohkaisen kuolevaa potilasta selvittämään asioita läheisten ihmisten kanssa ja totta kai ennen kaikkea sitten myöskin Jumalan kanssa. Mutta on tärkeää saada puhua, saada pyytää anteeksi, antaa anteeksi lähellä oleville ihmisille ja sitten myöskin saada tehdä asiat Jumalan kanssa selväksi, saada syntinsä anteeksi ja sillä tavalla rauha omaan sydämeen ja luottavainen mieli siihen, että käsi Jeesuksen kädessä saa turvallisesti muuttaa täältä ajasta sitten iankaikkiseen elämään taivaan kotiin. Aivan. Oli hienoa, Tuula, että pääsit kanssani tänne merelle. Voisitko lopuksi johtaa meitä rukoukseen? Tätä ohjelmaa katsoo moni sairas ihminen, joka on näiden kipujen keskellä juuri tällä hetkellä. Joo, kyllä voi. Rukoillaan yhdessä. Joo, rakas, elävä, ylösnoussut vapahtajamme Jeesus Kristus. Herra, kiitetään siitä, että sinä todella olet meidän jokaisen puolesta kerran kuollut siellä Golgatan ristillä ja meidän syntimme sovittanut ja avannut meille tien Jumalan yhteyteen ja taivaan kotiin. Kiitos Herra, että saamme uskoa tässä kaikki syntimme anteeksi annetuiksi. Herra, sinä näet nyt jokaisen sairastavan siellä TV-ruutujen äärellä. Herra, kosketa sinä parantavalla kädelläsi, Herra, näitä sairastavia ihmisiä. Herra, kulje sinä rinnalla lohduttamassa ja tukemassa ja kannattelemassa heitä ihan jokaista. Herra, lähetä myöskin sairaiden luokse niitä ihmisiä, jotka voivat olla siinä eri tavoin tukena. Kiitos Jeesus siitä, että sinä rakastat jokaista iankaikkisella rakkaudella ja sinä Herra tahdot myöskin kutsua luoksesi ja yhteyteesi niitä ihmisiä, jotka sinua ei vielä tunne. Kiitos Herra, että nämäkin ihmiset saavat jättää elämänsä Herra turvallisesti sinun
varaasi ja sinun kannettavaksi luottaen siihen, että Herra, sinä pidät lupauksesi mukaan heistä huolen. Kiitos Jeesus, että saan jättää nyt jokaisen TV-katsojan sinun huolenpitosi piiriin. Kiitos Jeesus siitä, että meillä on sinut ja meillä on sinun sanasi lupaukset. Jeesus, sinun nimessäsi tätä kaikkea pyydämme. Jeesuksen nimessä, aamen. Aamen.